maistan. Ota vähän suklaata. Mitäs noi ekapurasu? Nyt tää on ihan kivikova. Onko? Mä luulen, että taisi ollut sellainen pehmeä. Kyllä tuo aika kivikovan näköinen on suklaaksi. Vai mitä toi Tää on joku vasaro. Tervetuloa uuteen videoon. Käydään vähän läpi, mitä kaikkea täällä on puuhailtu. Vähän tuli breikkiä videoiden kanssa, mutta on täällä paljon painettu kaikenlaista. Jos lähdetään tosta liikkeelle, vetoakseleiden kanssa oli oma jumppa. Tosiaan meillähän oli ongelma, oli aika paskat vetarit ja kaiken lisäksi toiselta puolelta ei krympit toiminut millään, niin oltiin ihan pulassa silloin viime vuonna. Nyt sitten voimaakin lyödään lisää, niin tilattiin Strangelta sitten mittatilausakselia. Niin ja lujat akselit. nyt tulee tosiaan noin leveämmät vanteet. Ja... Joo, rengas levii ja vähän lisää voimaa, niin aletaan kysyä akseliikin vähän eri lailla. Ja akseleissa oli, mä en ole aikaisemmin nähnyt, se on semmoinen laakeri, että siinä laakerin kehällä oli niin kuin kumitiivistä. Että siellä akseliputkessa ei ole enää ollenkaan sitä tiivistettä. Niitä sinne näpyteltiin paikalle. Mutta tuntuu, että meni ihan ok. Niin lähdetään sitä katsoa. Sittenhän meillä oli vanteiden kanssa oli reijät, oliko ne 12 milliset, niin ne ei sitten tietenkään käynyt noihin. On puolen tuuman pinnat tossa, niin ei käynyt siihen, niin porottiin sitten lisää vähän isommaksi. Sorvattiin, joo. Loksuihin laitettiin noin Orkkis Firebirdin ritilät kiinni. Ja tuli ihan hyvä. Aika työstäminen. Sitten laitettiin noin Orkkis toimivat vilkutkin. Me ei olisi tarvinnut, mutta saadaan pidettyä toi Firebirdin oma luukki. Joo. Sitten saatiin noin valmiiksi, niin sitten lähdettiin sinne maalaamoon ja siinä olikin sitten kova jumppa. Että oli Sami maalaamassa ja tekemässä pohjatöitä ja osien laatu ei nyt päätä huimannut, niin oli aika hipominen pohjissa. Ja ylipäätään nyt kuidun kanssa, niin meinaa kuidun karvat teettää vähän haasteita, mutta kaikki saatiin tehtyä. Ja siellähän oli siis noin kaikki lasikuituosat ja sitten toi eturunko. Ja kaikki romppeet saatiin hyvää maalia. No runko on jo naarmut. Se on hyvä naarmuttaa. Siitä tuli hyvä. Ja osista tuli ihan hyvät. Ihan on. Nämä on hyvät. Nämä on tosi hyvät ainakin mun mielestä. Ei niissä ole sen suuremmin mitään. Joo. Välttää. Joo. Nyt saa varovasti asennella paikalle, ettei naarmuta mitään. Maalaamosta kantaa ulos, niin pakkaaminen varovasti.
Ja sittenhän taka-akselista vielä lisäksi, niin oli toi vakaajakeissi. Eli meillä jäykän vakaajan osat, niin tuli pultin pää, niin tuli kiinni renkaaseen. Niin leveä rengas, että just mahtuu koteloon. Niin se otti kiinni ja jouduttiin sitten sen takia täältä kaventaa. On kavennettu, viety niin sisään kuin pystyy, mutta sitten meillä on jo se runkopalkki takana, eli tuosta ei päästä enää yhtään sisäänpäin. Niin ollaan lähellä rengasta, mutta toivotaan, että tila riittää, niin toimii. Ja sitten jouduttiin leikkaa vekit tonne. No tässä on vielä turhaa loksua jäljellä, mutta otettiin tuohon tarpeen mukaan vekit, että mahtuu liikkua tuo koiran luu. Se on nyt niin lähellä, että se pultti ei mahtunut enää tuohon ollenkaan. Ja sitten sen jälkeen mallaan rengasta uudelleen, niin eihän siinä kun vanteen sai paikalleen, niin se ottaa kiinni satula. Tosiaan kun nyt on uudet vanteet noille leveille renkaille. Niin satulaa on vähän kavennettu. Joo. Lähdettiin ratkaisemaan nyt sitä ensin sillä, että jos on ollut pienestä kiinni, että rälläköidään satulaa. Mutta ei se sitten auttanut. En uskaltanut lähteä enempää sitä leikkelemään. Ja sitten oli ratkaisu se, että tehdään niitä kiinnikkeitä. Niin täytyy noihin jarrujen kiinnikkeisiin sitten hitsaa reijät umpeen ja tehdään uuteen kohtaan reijät. Mutta niistähän tuli aika hyvät sitten. Se on nyt hyvä. Sinne jäi nyt se hiuskarvan väli sinne renkaaseen. Sen verran, että painotkaan ei mahu pyörissä välissä, mutta ihan hyvä. Engines roaring, the hunt begins. Steel beasts charging, rush like sins. Hearts of fire on wheels of dread. Racing shadows leaving death ahead. Racing hearts, thunder and flames. Blurring streets, no gods to name. Through the storm with battle cries, metal stains beneath dark skies. Sitten keulan päässä saatiin se maalattu runko sitten asennettua paikalleen. Ja sitähän me laitettiin sitten tuossa Mikon kanssa moottoreineen päivineen. Me asennettiin sitä moottoria siihen tosiaan ennen kuin se runko on kiinni autossa. Kun tuo on niin sen verran ahas pudottaa askeeneen päivineen tonne, että se meni ihan ok. Saatiin siihen kone paikalleen uusia korvia. Ja Suht sulavasti joo. joo. Ja siinähän meillä kävi se pikkumokkelis. Meillä osui se vaihelaatikon sähköliitin. Niin osui Kolahti johonkin. Ja 4L80 kyljessä on semmoinen iso sähköliitin. Se löi sinne askiin niin kuin lensi sisään. Joo, se jäi löysäksi koko liitin siitä, niin Yes. se ei sille enää tehnyt yhtään mitään. Ja alkoi kusee öljyä siitä. Mutta tähänkin sitten niksi. No mulla ei nyt tuosta pussiikaan tässä näyttää. Mutta siihen on semmoinen osa. Askin öljypohja irti ja askin sisälle osa, joka metallituki vaan, mikä pitää sitä liitintä paikallaan. Niin ei tarvitse turhaan alkaa sähkösarjaa vaihtaa. Semmoinen varaosa löytyy noihin 4L80 ja 60 askeihin. Ja aika simppeli homma oli vissiin. Se oli tosi simppeli. Se on hyvä, kun on laatikosta öljykin jo tiputettu valmiiksi pois, vaikka siellä onkin vielä 5 litraa mukamas jossain ja Just muutama niin. juttu vaan. Joo, tämä on öljyn kanssa pelaamista. Sitten raidetankohan me sinne tuupattiin paikalleen. Ja sille sitten ohjausakseli sinne raidetankoon. Siinä oli pienet pelaamiset, mutta saatiin tanko paikalleen ja sitten pumpster-kitti tuli. Noi päät saatiin pudotettua, niin kuin nyt pitäisi olla suht suorassa vielä se raidetangon ohjaus, että pitäisi olla ihan hyvä ajaakin. Ja sitten syitä ja seurauksia. Ohjaus ei mahu. Ohjauksen tuo akseli ei mahtunut tuonne pyöriin metanolipumpun kiinnikkeiden kanssa. Niin tehtiin sitten tuonne vähän noita kiinnikkeitä uudelleen.
saatiin kaikki sopii paikalleen. Ja sitten saatiin keinuvivut laitettiin paikalleen ja noihän nyt oli noin koneistetut LS3-kannet, niin meillä imupuolen keinujen pultit menee, ne on jossain kanavassa, mutta ne on nyt siihen vedetty. Loctiteen väliin ja kiinni ja kaikki paukattu momenttiin. Pitäisi olla hyvä. Ja sitten oli kova urheilu imusarjan ja polttoainejärjestelmän kanssa, että siinä tuli 3 säkillistä AN-liittimiä ja saatiin nostettua sieltä pumpulta AN12 se isolle suodattimelle, joka on imusarjan alla ja sieltä sitten tulee Y-haaralla kiskoihin AN10 ja kiskojen takapäissä sitten regulaattori hyvin piilossa ja sieltä sitten 10 paluulinja säiliölle. Ja yksi on vielä tekemättä sitten tuolta saadaan toi imupuoli AN16 lähtee tosta ja otetaan se sitten tonne säiliön pohjaan. Ja siellä on tulpattuna noin. Noihän ei tullut käyttöön edes. Ne ei tullut käyttöön, ne oli pienet ja 10 lähdöt. Siinä oli kyllä kova urheilu ja saatiin kaikki suuttimet sinne nyt paikalleen. Ja Tuplasuuttimethan siellä on. joo. Imusarja nyt on vaatimaton malli, mutta katsotaan mihin se riittää. Ja Niin, fiksataan sen jälkeen sitten joko parempaa tai jos toi räjähtää käsiin, niin sitä täytyy sitten fiksata vähän. just näin. Testing, kyllä se siitä. Just näin. Sitten tuonne takapäähän laitettiin, Puolasta tilattiin 10-senttiset spacerit tulee, että pystytään käyttämään näitä katuvanteita. Niin akseli on kavennettu nyt sen verran, että täytyy reilusti levittää, että pystytään ajaa sitten kadulle ja saadaan sitten kisoissa isot fillarit alle. Ja eikä sekään tietenkään käynyt, kun niissä on joku keskireikä, oli väärän kokoinen, se huulos on väärän kokoinen, niin niistä nyt sitten vielä sorvataan se huulos oikein kokoiseksi, että se käy noihin vanteen keskireikiin. Missä sulla on ne spacerit? Ei ne ole täältä koneesta. Ai niin kuin ne on koneistamassa nyt tällä hetkellä, joo, niin ei saa niin kuin tähän häppysiin niitä. No, Joo. aika hävyttömän kokoiset ne on. On härski 10 senttiä. Mutta koitetaan elää niillä, niin näyttää siistiltä kadullakin autoja. Ei tarvitse hommaa uusia vanteita. Joo, kun ne on aika makeat vanteet kuitenkin. Ja sitten laitettiin tsussihommiin konepellille kiinnikkeet. Ne jumppailtiin sinne kiinni ja niitä joutuu vielä vähän säveltää, että vähän väärää paksuutta noissa, niin no, sussit pitää aina olla materiaalipaksuuden mukaan, mutta vähän vaihtelee toi. Takakonttikin on eri paksuinen kuin toi konepelti, niin vaihdetaan siihen vielä vähän noita jousia, mutta siitä tulee ihan hyvä. Niin, vaikka lasikuidusta, niin silti liian paksut. Ja niin. Mutta niitä täytyy vähän. Joo. Sitten seuraavana tietysti hommas. No ikkunat saatiin rediksi. Ne on kaikki nyt paketissa. Sitten aletaan ottaa teippiä irti autosta ja aletaan sitten tekee ulkoasu uusiksi. Nyt tullaan yliteippaa koko auto ja seuraavassa jaksossa sitten varmastikin nähdään, että millainen siitä tulee.
Niin ja ovekin toimii. Pikkusen makeesti. On kyllä, on kyllä. Kyllä nyt innolla ottaa, että milloin päästään päräyttää käyntiin. Että ei olla enää kaukana. Ei olla enää kaukana, joo. Muutama viikko. Nyt saadaan jo otettu auto käytännössä renkaille. Eli auton alla on kaikki on niinku ready ja jarrut on ilmattu ja muuta kuin renkaat alle ja tuupataan pihalle ja aletaan pesee ja teippi yli ja sitten painetaan tossa on yksi jumppa, painetaan pakosarja pitää tehdä uudelleen, että se mahtuu tuolta metallinvehkeiden välistä ja ei ole enää kaukana. Syylärille vähän vesilinjoja pitää vähän virittää, että saadaan ne. Niin kuin tähänkin tuli aika hyvin tuli Joo. tilaa, koska syylärki on ollut niin kuin tossa kohtaa. Joo. Mutta sen aika paljon saatiin tilaa lisää sitten. Joo, siinä on nyt varmaan liikin 15 senttiä ollaan saatu tuupattua. Ja aikaisemmin me laitettiin ohut flektikin sen takia, että se oli turpos kiinni. Niin nyt saatiin lisää lääniä siihen. Tulee hyvä. Vähän painoa enemmän eteenpäin samalla. Yes. Mitäs muuta? Tämmöistä jumppaa on ollut tällä kertaa ja nyt sitten odotetaan ihan fiiliksissä. Teippaus on tulossa seuraavaksi ja sitten aletaan valmistautua ensi starttiin. Siinä on taas jänniä hetkiä. Vaikka ei nyt teknisesti ole isoja muutoksia tullut, mutta on se aina makea paikka, kun pääsee keväällä starttaa ekaa kertaa. Rupeaa olemaan lähellä. Joo. Saadaan vaan tuo teippaus pois alta ja no ennen sitä täytyy saada renkalle tietenkin ja näin. Sitten on ne dynot. Joo, dynos sitten katsotaan, miten saadaan säädettyä. Että mielenkiintoiset säätöhommat tulee. Katsotaan, mitä siitä saadaan irti ja sitten valmistaudutaan ensimmäisiä testipäiviä. Toivottavasti kerätään kiikalaa. Vähän on tiukka aika, mutta edes jollain setupilla sinne, niin siitä se kesä sitten lähtee käyntiin. Et kiitos, kun olit messissä ja palataan ensi kerralla ja toivottavasti silloin vielä vehkeet pelaa. Toivottavasti.